muassa keräsin kaitsia siinä, siinä jonkun aikaa ja ultikolla siitä kuvasta tunnistettu myös. Chuckilla oli hyvä pedagoginen kyky opettaa sakkia aivan ilmeisesti. Ja sitten myöskin hänellä oli hyvin suhteita, että tämmöiset pelat kuin Levenfish ja Bondarevski niin vieraili säännöllisesti pioneeripalatsissa pitämässä chuckiluonteja. Andrei Batujev oli Viktorin ensimmäisiä valmentajia. Ja yksi tarina kertoo, että Batujev sai Viktorin kiinni pelaamasta sokkosakkia. Rangaistukseksi passitti Viktorin nurkkaan ja pelasi sitä vastaan sokkopeliin ja Viktor hävisi 18 siirtoa. Mutta tämänkin peliesityksen perusteella Batujev ennusti hänelle suurta tulevaisuutta, kun sakin pelaajan hänestä tulee mestari. Ja väärässähän hän tietysti oli, koska Viktorissa tuli suurmestari. Sitten myöhemmin, minkä Batujevkin myönsi. 46 toisella yrittämällä Viktor voitti 15-vuotiaana Leningradin nuorten mestaruuden. Ja sitten pääsi sitä myötä 46 Neuvostoliiton nuorten mestaruuskisoihin, jossa sai 5-15 pistettä ja jonka Petrosiaan voitti. Täältä alkaa tulla tämmöisiä tuttuja nimiä pikkuhiljaa vastaan, vaikka pelataan ihan junnusarjoissa nyt tässä vielä. No joo, sitten siirrytään jaksoon 47-53. 47 tuli sitten Neuvostoliiton nuorten mestaruuskisojen voitto. Siellä ei ollut nyt, Petrosian ei jostakin syystä pelannut, että ainoastaan tämmöisiä niin kuin meille tuttuja nimiä, Ivo Ney oli pelaamassa siinä kisassa. Tälleen niin kuin hauskasti tuttuja nimiä kerääntyy yhteen tämmöisen tätä kautta. Viktorin tavaramerkkinä oli niin kuin äärimmäisen sitkeä puolustuspelaaminen ja hyvä loppupelaaminen. Mutta semmoinen niin kuin niin kuin hyvä laskeminen. Mutta asemapelissä oli paljon puutteita, avauspelissä oli paljon puutteita. Tuossa Neuvostoliiton nuorten mestaruuskisoista Viktor kertoo tuossa oman elämän kerrassaan, että hän sitten jonkun pelin voitettuaan siinä turnauksen loppupuolella, ja sitten analysoi peliä ja sitten vastustaja totesi, että miksi sä kiusaat mua niin kuin tästä pelistä, että kun hänet määrättiin luovuttamaan Viktorin ennen peliä. Että alkoi näin nopeasti sitten näkyä tämmöinen pulissien takainen peli sitten myöskin. Mutta tämä mestaruus tuli joka tapauksessa ja sitä myötä sitten alkoi tulla tämmöistä, varmaan ihan tässä vielä, mutta hiukan myöhemmin sitten, niin tuli tarve hakea passia. Ja Viktor omien sanojensa mukaan ei ollut mitenkään niin kuin poliittisesti valveutunut tässä vaiheessa. Niin hän sitten päätteli, että kun hänen äitinsä on juutalainen, hänkin on juutalainen. Ja meni sitten hakea passia ja kirjoitti, että juutalainen. Oli tietysti Neuvostoliitossa tohon aikaan ehkä ihan paras suositus. Hän oli puoliksi venäläinen. Tämän äitipuolensa sitten marssi sinne passitoimistoon Viktoria korvasta perässä kantaen, että raahaten, että oikeastaan sitä juttu, että ei ole mitään vaihtoehtoja turhan päälle. Mutta tämä niin kuin paljon vahvoissa sakin pelaajissa oleva juutalaistausta on myöskin Korsnoissa, niin tämä ei aikaisemmin. Ei ole ainakaan ollut esillä, joo. Ehkä se löydytys sitten oli sen verran tehokas, että sitä haluttu tuoda paljon esille sen jälkeen. No, koulu päättyi ja sitten Viktor haki opiskelemaan historiaa. Taisi olla kyllä jo aito nörttipoika tuossa vaiheessa, koska hän pääsykokeista lähtiessä unohti palauttaa sen koepaperin. Kantoi sen mukanaan kaikessa rauhassa kotiin. Sitten hän ei yllättäen ollut tietenkään valittujen joukossa, kun meni katsoa tuloksia sitten jonkun ajan. No, Viktor sitten painui yliopiston urheilujaokseen. Ja selitti, että hän on kaksinkertainen Neuvostoliiton nuorten mestari tässä vaiheessa, siis jo. Että hänen täytyy päästä opiskelemaan, niin hän sitten annettiin opiskelupaikka. Historian laitoksella, mutta että
hän itse kommentoi, että tämä opinnot oli siinä mielessä niin kuin pettymys, että sillä oli aika paljon marxismin oppeja kuitenkin historia opiskelussa mukana. Mutta se historioitsija niin kuin termi kulki hänen mukanaan, koska vaikka sitten Chuckin pelaajat sai stipendejä, nämä huippupelaajat, niin kuin oli sen aikana tapa, niin nämä tippelit säilyi mukana, että oli historioitsija Korsno ja taloustieteilijä Karpov ja mitä se nyt olikaan. Itse kunkin kohdalla. 48 vuodelta on ensimmäinen Korsnoi Spassky-peli, jossa siis Viktor on 17-vuotias ja Spassky oli 11 vai 12-vuotias. Ne siirrot ovat säilyneet, niin katsotaan lyhyt peli. Teemme täältä jotenkin suosiolliseksi. Toinen kone on shakkiläppäri ja toinen on tämmöisen niin kuin esitys- ja kirjoituskäyttöön. Tässä tulee just tämmöinen käytännön. Antaa sen hautua hetken aikaa. Käyn sitä kohta uudestaan. 49 oli viimeinen vuosi nuorissa ja sodan jälkeen niin nuoria tuli paljon Shakin pariin ja perustettiin joukkuekilpailut. Niin kuin kommenteista tulee sellainen mielikuva, että nuoret pelasivat vain nuorissa. Sitten kun tuli ensimmäinen aikuisten turnaus, niin se oli niin kuin jotakin uutta ja erikoista. Hän pelasi sitten 49 Leningradin mestaruusturnauksessa ja voitti muun muassa Taimaanovin siellä, vaikka sai sitten 4,5 pistettä ainoastaan. Mutta hän oli kuitenkin kiinnittänyt sitten huomiota pelitaidollaan ja Tolush tarjoutui hänelle valmentajaksi, mutta Viktor oli vaan todennut ehkä Viktormaiseen tyyliin, että tulee musta sakkimestari muutenkin, että en mä sua tarvitse. Näin meni Tolush-kortti sitten sivusuun. Mutta sitten kun Viktor näki, että miten hyvin toi Spassky edistyi Tolushin oppien myötä, niin sitten tietysti karutti. No niin. Uudempi yritys. Konetta. Korsnoi Spassky Leningrad vuodet 1948 on menty sisilialaiseen ihan normisiirtoja tähän alkuun. Lohikäärmeeseen on pelattu F4, mikä nyt ei ole ehkä ihan tutuimpia ajatuksia. Lähetti G4. Lähetti B5-shakki, ratsu BD7. Sitten on lyöty tuo ratsu, tuntuu tietysti erikoisella. Daami D3 voisi lähetin uhkauksesta. E5, ratsu palaa F3, vaihto on varmaan tarpeeton. Ja sitten tuli daami G4, Spassky on alkanut daamivaihtoa, 11-vuotias Boris, joka on ratkaiseva virhe, koska sielläkin ratsu G5, että kun ajattelee, että jos lyö daamin, niin toi ratsu käy hakemassa ton upseerin tuolta ja sitten jää upseerin voitolle kaikissa rauhassa. Kunkku D8 tietysti voisi pelata koneen ykkössuositus, mutta eipä se juurikaan lämmitä. Ratsu F6 on tietysti hyvä siirto tai sitten tämmöinen jatko. Oli jopa Viktorin antamana hänen elämäkertakirjassaan vaihdo tuolla ja lähetti shakki tonne ja Vaakelan on voittopeli. Näin herrat kohtasivat ensimmäisen kerran, niin että on jälkipolviin asti säilynyt.
mennään takaisin tuonne esityksen kaariin. Niin, vuonna 50 sitten 19-vuotiaana 19 niin Leningradin mestaruusturnauksessa tuli jo 9/13 ja sitten hän pääsi sitä myötä Neuvostoliiton mestaruusturnauksen semifinaaliin, joka pelattiin Tulassa ja Viktor luonteensa mukaisesti yritti raivoisesti voittaa jokaisen pelin. Pelasi ensimmäisen pelin tasaan, mutta 9 kierroksen jälkeen oli yksi piste kasassa. Eli taktiikka oli väärä selvästi. Hän korostaa sitä, että kun hän kävi nämä Neuvostoliiton mestaruusturnauksen semifinaalit koko 50-luvun läpi joka vuosi, niin se oli semmoinen kova koulu kovista peleistä, kovasta yrittämisestä ja monta kertaa piti voittaa kaikki loput viimeiset pelit, että olisi päässyt läpi sitten mestaruusturnaukseen. Ja kun puhutaan, että Viktor oli kova taistelija semmoista koulupäivässä oli, niin se syntyi tässä 50-luvulla käytännössä ja se tuli kyllä niin kuin kovan koulun kautta. 51 Neuvostoliiton semifinaalissa sitten Viktor piti voittaa kaikki loput pelit. Ja hänellä oli siellä Smyslov vielä vastassa viimeisellä kierroksella. Hän tosiaan voitti ne 4 edellistä peliä siitä sitten. Sitten oli tilanne se, että hän on viimeisellä kierroksella Smyslovia vastaan. Smyslovilla riitti tasapeli, että hän pääsee jatkoon. Korsanon olisi pitänyt voittaa, mutta hänelle riitti tasapeli, että hän saisi Neuvostoliiton mestarin. Ja Smyslov sitten ajatteli, että tehdään lyhyt remma ja homma on siinä. Ja hän oli varannut sitten teatteriliput tai konserttiliput illaksi, mutta Korsnojan tappeli vimmatusti. Peli meni kuoreen, Viktorille huonommassa asemassa, sitten Viktor analysoi koko yön ja saikin sitten tasapelin seuraavana päivänä jatkoistuudessa. Ja sai Neuvostoliiton mestarin tittelit sitten 51, numerolla 3901. 52 sitten alkoi ensimmäinen Neuvostoliiton mestaruusturnauspaikka, joka oli 20. mestaruusturnaus ja pelattiin rautatietyöllä.